Mitäs mulkku? Janottaa viinaa. Hei vittu viinaa. Viinaa, täällä on hyvä viina. Häh? No, tää 40-vuotista. Tippuuko? No katsotta, Hanna. Otetaas taas vähän. Lasinne pesun estettä. Ai koffi. Niin. Onpas hyvää kahvia. Tää. No, on parempaa kuin olvi. Moks. Katsotaan. Tämähän on varmaan hyvä. Hörpsis. Kunnioitanut mua vähän. No, tämähän on ihan vitulloistava. Mikset saa putu? En mä saa tolla tippua. Tämähän maksaakin ihan vitusta. Niin, kyllä mä sen tiedän, että se maksaa, mutta kun ei tipu, niin ei tipu. Kyllä putoo. Tää pitää laittaa kylmään. Pitäis mennä kattoo, mennäänkö tänään tiputtaa? Mitä? Vittu, tänään jää. Jos mä jään tähän nyt seuraamaan, saatana, ja näytän kaikelle kansalle, että... Mun pallomaha. Meneekö sä tarvita vittu röökää? Älä kunnioita nyt mua vähän se, että et röökaa. No, mikä röökaa, kunhan se... Saatana aromaukko, vittu. Miten sä voit tästä... Onpas hyvää kahvia. 15 vuotta sitten, ihan sama laulu. Isapoltin tota bonusta. Vihreitä vielä kaikelliseksi. Niin ja vihreitä. Vihreitä vielä kaikelliseksi. Niin ja vihreitä. Pas, tuleeks sieltä muka vittu? Ei sieltä enää tänä päivänä kyllä mitään tuu takas. Vihreitä vielä kaikelliseksi. Niin ja vihreitä. Polttakaa paskaa. Mitä vittu tuo, onko tää Rettikin tuote vai? Pitää tehdä reklamaatio, että täällä ei ole hienoksi leikattua. Mikä vitun meininki. Niin, mutta kun siellä oli tällaisia saatana tämän mittaisia yli tulitikun mittaisia saatana. Kaikki kerätä yhteen toppaan ja lähettää se sinne, että siinä on vittu teidän hienoksi leikattu. Meininki. Mikä vitun meininki. No aroma. What's that aroma, sano. Onpas hyvää kahvia. Missä se kahvi viipyy, perkele? Missä se kahvi viipyy, perkele? Missä se kahvi viipyy, perkele? Saatana. Tai kun se toimii myös ilmastointina. Minä vitu ilmastoin? Kukaan vitun kusihomo? Joku vitu apari. Aloja. Mikä vitun meini? No juu, mä oon ootellutkin.